olen varma ykkönen mä vaalitaistossa. Sen minkä kansalle lupan ja vannon, pidän myös kiinni kautta kiven ja kannon. Suomea kierrän ja neuvoja annan, lapsista ja vanhuksista huolta mä kannan. Rohkeasti päätän, myös huumori käytän, suunnan kun turvallisen arken jo näytän. Valtiovierailut komesti hoidan, diplomaattisesti neuvotella kun koitan. Uusien kielien tunneilla raadan, nyt ranskan ja kiinan kielimuureja kaadan. Sopiva pressas, mä osaan tehtävän ja sen voin todistaa. Niin pätevä pressas, mun kansa päättäköön, ken Suomeen.